semmonen pikkunen surffilauta, mikä on aina ulkomailla kaikille lapsille. Pistä sen tuohon ja yritä sypätä silleen ja liukua läpi. Onko täällä videomatskoa? Kyllä. Perkele. Kyllä se Ersikin käy mulla. Saatana sääsket. Nehän voidaan sitten sauta pistää päälle. Sehän se on ehdottomasti. Joo. Mutta se, että jos se oikeesti on niin lämmin, niin ei vittu... Mieti nyt tää saattaa arskaa. Vittu se on Nusu, käy kumppa kylmässä. Ei, pitäisikö tuota... Nusulle semmonen tarjoilija. Mihin me pistettäis tuota sitten juotavaa? Että ne pysyis kylmänä. Kylmälaukkuja vaan aivan vitusti. Semmosia spyroottijuttuja. Mä eikä ainakin ottaa itelle kylmälaukun mukaan. Ottakaa ja sitten kylmä kalleja tarvitaan. Voisi ostaa semmosen spyrootti. Onko meille tulossa tää kuuma kalle? Himaane. Himaane. Joka kysymys, että onko tulossa, niin himaane. Tehkääpä näin vähän, niin tämä lähtee tälleen... Ei tässä vielä oo hättää. Oikeesti niin jo. Se jo sentti 2 pohjalla. Hyvä tahti. Hyvä uima-allas. Vittu Harri, kun nää tuut sunnuntaina, niin me ei vielä olla otettu tätä kato pois sitten. Oma kaljapulloja täynnä. Voi